Tervetuloa Mobexin videolle. Mikä merkki tää on? Helvinen on joskus. Vähän tämmöni oli sitten tulossa sinne raiviolle. Peltokuntoho. Täällä on eksynyt vähän paikallista osaamistakin. Siinä on taas meidän puimuri. Sillä pystyy sitten kaataa vaikka pellon reunasta puut. Forest Linna. CR68. Tuollakin on aika korkeaa. Luksetti ja siinä on kans aika iso. On muuten komea kyllä. Kieltämättä tämä. Hieno komeesti esillä. Uino! On vähän rakentamista. No täällä päästiin oikein. Täällä on nää mini. Ei ollutkaan. Onks noin ne minikahan? Voi olla. Tommonen tosta suuntaan. Ai ette, mä en osaisi jo ajaa. Tää on kyllä se simulaattori, se on se. Tien passeli. On se. Penkki hukkuu. Mikä tos tuli? Jos ei nyt että mikä täällä pärjyttää, niin siellä on Husqvarna joku kaukohuuttava. Kaukohuuttava pääri. Siellä on Nokia ja on pyörä keksitty uudelleen tosiaan. Myyvät vannetta ja rengasta yhdessä. Mikä tää? Eksynyt tänne. On se tosiaan pieni. Niinku, ne on niinku navan korkeus on nyt. Voisi olla oikeesti niinku tossa. En näytä näin pieni. No niin, nyt se on. Se on
Samoin ja meitä hommia, kun näitä hommia minä tuonne tuppeen, niin tullaan kuvailtua. Tietysti myös semmoisia henkilökohtaisempia juttuja. Ja siitä sitä on tunnetuksi tullut. Tunnetuksi tai surullisen kuuloisen. Kyllä, kyllä. Mites yleisö on mieltä? Onks Metsämän hyvä tyyppi? On! Ai, vielä oikein kuuluu. Onks Metsämän hyvä tyyppi? On! Noni, noni. Kiitos. Vähän erilainen kuin meillä, mutta siinä on vähän tommosia kaikkia lisä vermeitä, se on varmaan 3D-tuulit. Mitä? Niitä on mua noin monta? 3? Mitä siellä lukee? Joo. Ohjauskaavat hyvin. Jää tällä niinku perus kaivuu tossa. Siihen se jää. Kronoski hankkijan pisteellä. Tommonenkin tietysti olis, mutta Silloin tuli alusta puhetta vielä, että jos meillä on tänään paljon sitten asiakkaita ja täällä niin otetaan myös sitten tehtyksi tiivistettynä ja Jonas Big Also Speed. Ja, vad blir dragen igång den sista showen för dagen? Och som ni ser så gör maskinerna sig redo för att komma fram en efter en och få en liten presentation som den där maskinmodellen. Passa på att sätta håll längre in i skogen, så vi ser det även bättre. Det är bäst att titta på det här. Jag har åtat effektivt. Jag tycker att det får en kort demonstration på skillnaden där de olika hastigheterna på aggregatet. Så kom längre in i skogen. Ladies and gentlemen, please come. Much more this way. There's plenty of room in the forest, so you will be able to see. If you are standing there, you are actually nowhere. So please walk even more further to the forest. And remember to put a mask on your head and make sure you keep it on. Let's go in. Ajetaan ja näillä poikkeuksilla sen vielä ongelma. Ottaa puu tarkkaan. Now we can also offer these machines with the Opti8 computer and also the 5G software system, and that is what makes it possible to have this active train at these machines also. So that's a really nice feature in the machine. Kuormatraktoreissa niin erittäin kun tarkkaan katsoo, nyt pitää olla kohta jo kiikarit kädenkin, mutta siellä lukee C50 on kukkumeri kaikille, en kuudestaan, mutta siellä perässä on kirjaittu. Sitten teidän edellistä metkoa, niin tuolta katsoa tahtoa kuormaita tuolla,
Niin viime metkossa 4 vuotta sitten me julkaistiin K1216 nosturi, täysin uusi nosturi. Ja tää on siitä pikkuveli. Eli K111. Ja yllätys, yllätys, siellä lukee kans Active Trail. Eli puomikärkiohjelma. Maybe you can continue. Yeah. Ponza Buffalo, Ponza's bestseller of the four waters. Really nice machine, like in Chameleon. It can be both in thinning and in forwarding, in the clear cutting. It has a strong six-cylinder Mercedes diesel engine, stage 5, that plows like slope and tricky terrain. This one has also the crane K111. Really strong crane, 10 meters reach, and you have in this crane also very good slewing power. The slope you're working in and the tough terrain. Ponza Buffalo, storsäljaren från Ponza, en riktig kamelont som klarar både slutavverkning samt gallringsuppdrag. 15 tons lastkapacitet som drivs genom...